Eli meillä on tällä hetkellä 3 koiraa, 6 kissaa, 3 papukaijaa, 2 hevosta, 8 suomalaista. Tervetuloa taas Tehti Dairysin pariin. Pullerokin teille toivotin tervetulleeksi heti. Tänään me ollaan nelistä ja minä, Elmo, Eetu ja Riku Farmilla. Ja ollaan tässä aamupäivä täällä. Meillä on vähän nyrkkelytreenejä tiedossa, eikö nyt on tullut vähän nyrkkeluohjelmaa. Ihan basic juttuja. Askelia ja jabeja pitäisi vaan harjoitella ja saada niin kuin lihasmuistiin niitä. Ja lähdetään niitä treenailemaan erilaisia pohjeliikkumisia sun muuta. Ehkä nyrkkelyjuttuja tänään olisi vuorossa. Sitten me kuvaillaan vähän muuta tuommoista kontenttia, mitä ei tule tähän vlogiin. Eikä tänään paljon kuvaamista tiedossa. Ja katsotaan mitä sitten iltapäivällä tapahtuu, käydään toimistolla ja lähdetään sitten säätelemään. Ja unohdin viime jaksossa syödä se hedelmä, mistä mä puhuin. Mä söin sen kyllä illallinen nukkumaanmenoon. Mä voin kuvailla sen maun. Se oli krembuleen makunen. Jos tiedätte krembuleen herkku. Vähän vaniljamainen, semmonen oman kaltainen. Ihan hauska makukokemus. Ja kommunilaisilla, tytöillä on vapaa päivä ja Melissa hänen toimistolla tekemässä omia alan hommia. Eli Melissa tekee tuollaisia hengellisiä hommia ja työskentelee niiden kanssa. Ja niistä kiinnostuneet voi ottaa Mellun yhteyttä, jos kiinnostaa vähän tietää henkimaailman hommista ja hengellisyyksistä sun muista henkisestä hyvinvoinnista. Ja me lähdetään tästä seuraavaksi reenailemaan, laitetaan vähän reeniklippejä tähänkin video sitten roundeista, mitä tehdään. Tosi innossa on tuosta treenaamisesta, tuosta nyrkkeilystä, että tuossa on nyt pari ammattiäijää, jotka minua tässä auttaa. Ja niiden kanssa tullaan tekemään lisää treenikämpiä, eli Toni ja sitten Bruno. Brunon ottelua mennään, itse tänään on tiistai, mä mennään lauantain kattoo Brunon ottelu. Bruno ottaa bare knuckle fightia, se on kova, eli paljon nyrkeen, niin siitä päivästä tulee varmaan kans kontenttia. Sitten kun mennään vähän katselemaan sinne, ja sitten siellä on ilmeisesti jotkut juhlat sen ottelun jälkeen. Eli kannattaa katsoa seuraavia jaksoja, siellä on tulossa siistiä kontsa varmasti. Siellä meidän koirat rikkovat. Otetaan tämmöistä vesikanisteria leikkiä. Vähän kevyempi lämpötila tänään. Pystyy kivasti reenailla ja touhua. Ja kaikilla on buugi hyvä. Vähän väsyttää rehellisesti sanottuna. Vähän semmoinen mutta eikö tästä kun lähtee veri virtaamaan ja saada treeni käyntiin, niin meikäläinenkin herää taas. Ja nyt treenaan paastossa, eli tyhjällä mahalla. Mä varmaan niin kuin ekat aamut, että mulla on varmaan niin kuin useampi pikkutreeni päivään. Että saattaa olla vähän vatsoja, vähän nyrkkeilyä ja sitten tulee joku toinen harjoite, jotain askelia taas ja sitten taas illalla saattaa olla lyhyt pikkutreeni. Niin mä luultavasti tämän aamutreenin aina teen paastossa ja sitten mä syön ison iltapalan. Ja sitten mä yleensä illalla ennen nukkumaan mä tankkaan ison määrän ruokaa ja se auttaa sitten palautumaan. Et tästä ruokavalioistakin, mitä tähän uuteen treenisysteemiin tulee, niin varmasti tuun lisäilemään ja aika paljon kaloreita mä varmaan joudun syödä, koska se kulutus on ihan uutta, mun lihakset on ihan uutta ärsykettä. Mä treenaan tosi vähän sen luultavasti tähän alkuun painoilla, koska mun keho ei, niin kuin viime jaksossa puhuin, niin toi nyrkkeilyjuttu sun muuta, se on niin rankkaa aluksi nyt, kun mä saan rentoutta sun muuta kuntoa siihen, niin mun kestää palautua sit tosi paljon. Niin varmaan vähän kevyemmin joutuu ottaa painojen kanssa, että saatan treenaa painoilla, mutta se saattaa olla ihan niin kuin tosi pientä liikettä, vaan niin kuin ei mitenkään edes lihasmassa ylläpitoa, vaan ehkä jotain palauttavaa harjoitusta, koska mun keho kestää sen salitreenaamisen. Jos mä teen pientä liikettä kevyellä painoilla, se voi jopa auttaa ehkä mun palautumista. Eli semmoista treenaamista nyt salin puolelta varmaan tähän alkuun. Että verenkiertoa vai lihasaktivaatiota, metabolian harjoittamista. Ja kun se keho alkaa kestämään nyrkkeilyhommaa, niin sitten me voidaan vähän lisää ehkä sitä voimaharjoittelua sinne. Mitä mä en todellakaan tarvitse tähän nyrkkeilyhommaan, mutta seuraamalla näitä vlogeja, niin
tulee teillekin selville, että miten mun treenit muuttuu ja miten mun fysiikka tulee muuttumaan. Että nyt vähän tiivistetään kroppaa, niin rasva varmasti tulee palaamaan pois kaikki. Ja pitäisi vähän niin kompaktoida tää lihasmassa räjähtäväksi, voimaa tuottavaksi koneeksi. Eli lihas koko ajan, lihasmassaahan sitä mä osaan tehdä ja saan sen nopeasti takaisin halutessani, mutta nyt se koko ei ole tällä hetkellä tärkeä, vaan saada keho toimimaan kestävästi ja voimaa tuottavasti. Eli hauskaa lähteä treenaamaan. Meillä tulisi olla tänäänkin vähän kestävyystreeniä myöskin, että vähän semmosia high intensity intervalleja sekaan. Eli ne on varmaan isompi haasteita. Varmaan pahempi haasteita, mitä on boxingissa nyt, on se, että mun pitää olla päkiöillä. Päkiöillä mä pystyn liikkumaan. Meillä on semmoinen 3 minuutin päkiätreeni tuossa. Ja mä huomasin se, että se oli niinku uusuttu, koska mä kävelen aina tasajalkaan, mutta se on mun kävelytyyllä tällainen, mä käytän jalkoja reisä, kun mä kävelen, mä en ikinä käyttänyt nilkkaa oikein. Niin nyt kun mä käytän nilkkaa ja näitä, niin siellä on kaikki ne nilkkaa ja varpaita ympäröivät pienet lihakset, jopa niinku sartorius väsyy eri tavalla, TFL väsyy eri tavalla, pobliteus väsyy eri tavalla, eikä nekin, niin kuin mä huomaan vaan tuosta niin jalkatyöskentelystä, niin mä en halua missään mielessä täällä treenaa jalkoja kovaa. En ole treenannutkaan jalkoja lihaksi niin kuin salilla ties milloin viimeksi. Mulla on se polviongelma sun muuta, niin jättänyt jalkareinen nyt ja nyt koittaa saada noin jalat kestämään boxingia ja footworkia. Ja sitten voidaan tehdä vähän kyykkytreeniä sinne sekaan, kun se alkaa siihen tottumaan, mutta eikö mä laita tästä ekana reenailemaan ja sitten vähän kuvailemaan kontenttia ja mahdollisesti vähän Better by Data kuvaillaan taas tänään. Eli paljon kuvaamista, paljon treenaamista olisi tänään tiedossa ja tästä tulee fyysinen päivä. Meillä on taas 2 pientä säkkiä tai 1 pieni säkki, 1 iso säkki. Me ollaan laitettu nää siis sitä varten, että hevoset on paskantaa tänne. Ettei tää ihan paskassa koko aikaa. Battle rope, slam ball, ja elikkä tässä pystyy nyt sitten tehdä aika paljon toimivassa mun hyppynauru tossa. Ja ehkä tarvii hankkia, meillä tässä ei ole valoa tai sähköä, elikkä tässä pystyy vaan toimia nyt päiväsaikaan sitten 6 aikaillasta, niin tänne tulee aika pimeä, että toki voisi laittaa. Meillä on tuollaisia irrallisia valoja niin kuin sometuotantoa varten, mutta varmaan pieni lamppu tänne jonnekin, niin pystyy sitten illastakin reenailemaan. Ja joku, en mä tiedä, pitää semmoisella päärynnässäkin tekee, mutta se olisi varmaan hauska lisä jossain vaiheessa laittaa. Ja ehkä joku leuvavetotanko, mutta sitten tässä mulla on leuvavetotanko tuossa 20 metrin päässä salilla, että miksi tähän pitäisi väkentää leuvavetotanko, mutta jos sellaisen nyt saa johonkin ilmaiseksi tehtyä, niin miksei. Ja jotain koristelua ehkä voisi jossain vaiheessa virittää. Koirat voi hyvin. Rafallahan kävi se yksi onnettomuus, jotka ehkä muistut tai kuulikin sitä mun Snapchatissa tai Instagramissa. Ja me ei oikein tiedä, mitä Rafalle tapahtui. Ehkä se jäi auton alle, että se pääsi jotenkin karkaamaan täältä pihalta. Juoksi jonkun auton perään, jäi vähän niin kuin alle. Tai sitten sellainen kapivaara, sellainen vitu koiran kokoinen rotta hyökkäsi sellaisen kimppuun, koska niitä täällä kuulemma on paljon. Ja ne on kuulemma aggressiivisia ja kuulemma vielä sellaiset tapella kuoleman asti tyylisiä, että ne ei sitten peräänyt, että ne sitten hyökkää kimppuja. Tosi söpöjähän ne on kuvissa, mutta todellisuudessa ilmeisesti joksikin vaarallisia ja tosi isojakin vielä. Että sellaisen ei haluaisi autollakaan törmätä välttämättä, voi kasvaa tosi isoiksi. Mutta onnettomuuden jälkeen Rafa meni tietysti sairaalaan silloin ja se oli vähän huonona. Ne haavat oli siis tosi pahan näköisiä, mitä Rafa silloin oli. Ja se rauhoittui aika paljon sen jälkeen, mutta nyt se on varmaan unohtanut sen tapahtuman, se on taas vähän villiintynyt. Eli rotikat, ne voi hyvin. Ne on iloisia, niillä on kiva olla täällä. Ja aika helppo rotu, niitä pitäisi vähän kouluttaa lisää, että ne ei vähän niinku, ne on toki pentuja vielä, että ne ei niin paljon tottele. Jos vertaa vaikka muihin rotuihin, mitä tässä on ollut, niin tosi paljon helpompia niin kuin
silloin kun mulla oli säde, Kleinspitzi, pystykorva. Hirveä energia koko ajan ja se oli villi ja juoksi ja se oli 3-vuotiaana, kun se vasta rauhoittui. Niin kuin sillä osasi olla. Et sillä on niin iso energia, että se oli koko ajan pitää säätää jotain. Et nää tykkää vaan, kun saa seuraa, kun ne saa vähän vartioida pihana. Tämmösiä niinku portsareita. Portsari on aika hyvä mun mielestä rottweilereille, kun mitä portsarit on, tämmösiä myllyttää tässä. Ne innostuu vaan, että ne saa vähän niinku olla järkkärinä siinä sitten. No hei hei hei! Okei, hyvä. Elikkä rotikat on vähän tollasia laiskoja, isoja, vahvoja. Vitsi, ne on vahvoja. Ne on vähän jopa liiankin vahvoja, liian isoja, koska ne vetää. Me ei ole saanut koulutettu sitä kävelyä. Me ei ole kävelty niiden kanssa niin paljon, koska ne voi olla täällä vapaana. Ja ne vetää koko ajan, ne on niin innossa sit kävelystä. Ja sit sä niin kun oot koko ajan tälleen siinä niiden koiden kanssa, että sitä pitäisi saada kouluttaa. Mutta päivä kerrallaan ja koko ajan niistä tulee fiksumpia ja kehittyy. Hepoilla menee hyvin. Meillä on vähän tämän pihan kanssa ongelmaa. Voidaan vähän näyttää, mitä tää meidän farmia. Ehkä tätä me ihan ennustettu, että ne hevoset kun on sataa, niin se menee vähän mutaseksi ja ne painaa niin paljon, niin ne alkaa se maan pohjavettäkin alkaa tulee läpi siellä. Ja toi on sitten semmoinen, että niinku polven asti välillä uppoaa. Eli tähän meidän täytyisi nyt hankkia vähän niinku kivitystä, tuommoista karkeat kiveä, iso kiveä ja hoitaa tämä pihakuntoon tässä, joka myös auttaa siinä, että meidän kotiin ei tule niin paljon mutaa. Mutta kaikki maksaa aina rahaa, niin aina vähän niinku tärkeysjärjestyksessä menty. Hepat on myös vähän itse asiassa vähän riehunut keskenään, että niillä on vähän riitaa ruoasta ollut välillä. Että meillä nämä hevosetkin on ihan uusi harrastus ja asia, että meidän niinku hevosista niin paljon tiedetä. Ja ei ole ollut rehellisesti sanottuna tarpeeksi myöskään aikaa, eli hevonen on semmoinen, mikä vaatisi koko ajan aikaa ja niitä pitäisi olla koko ajan. Et sitä meillä ei niinku ole ollut selvästikään tarpeeksi. Ja, paljon eläimissä on työtä, niin sanotusti. Ja Ossikissakin joutui sairaalaan, sehän söi jonkun myrkkyhämähäkin ja sieltä kurkku turposi ja meinasi kuolla, että se oli viikon sairaalassa. Ja saatiin se kyllä pelastettua ja Ossikin rauhoittui sen tapahtuman jälkeen aika paljon. Tai sen jälkeen Ossi oli sit sillä niinku tosi rakastava ja halailee koko ajan. Ja se on kasvanut kova vauhti. Ossikissahan tuli siis, no me löydettiin se täältä, että mä en tiedä oliko joku laittanut sen tonne mun salille tai jotain, mutta mä vaan niinku, se vaan niinku ilmestyi mun salille. Se oli ihan joku kuukauden vanha, ei todellakaan ole mikään luovutusikäinen ja oli tosi kuuma päivä. Et jos mä en ole sinä päivänä mennyt tekemään mun tokaa treeniä, niin se olisi kuollut sinne. Et sit mä olisin seuraavan päivänä löytänyt kuolleen kissanpennun mun salilta ja se olisi ollut vähän surullisempi juttu. Että Ossi pelastui sillä, että mä menin sinä päivänä salille treenaamaan ja kaikki hyvin. Mä en tiedä, jättikö joku sen kissan tonne vai eksyks se jostain, mistä Ossi tuli, kukaan ei tiedä. Saattaa olla vähän sillä, että ihmiset katsoo, hei noi gringot on eläinrakkaita, että viedään tää kissa niiden pihalle ja ne varmasti pitää sit huolta. Saattaa olla vähän jotain tällaista, niin tää tämmöstä on vähän kuullutkin, että eläimiä vähän dumpataan ja ne vaan kattelee, että noi pitää varmasti huolta. Ja tälle, että eläimiä on niin sanotusti siunaantunut ja niitä on sitten vielä omatietoisesti hankittu ja nyt niitä on niin kuin vähän jopa liikaa, että tosi paljon työtä, mutta toki ne antaa myös paljon iloa ja elämään täytä, että kun he meilläkään on lapsia, niin eläimet on sitten vähän niin kuin meillä se juttu. Ja Mikke oli sitten taas katukoira, eli se juoksi vaan meilissä luokse, joku oli hylännyt sen ja se oli ihan paniikissa tuolla kadulla ja se ei oikein osannut ollakaan kunnolla katukoira. Ja nyt se menee rähjäämään tuolle hevoselle heti. Toivottavasti se olisi käyttäyty. Elikkä meillä on tällä hetkellä 3 koiraa, 6 kissaa, 3 papukaijaa ja 2 hevosta. 8 suomalaista. Semmoinen porukka tässä. Mutta me lähdetään vaan boksailemaan tästä. Vähän kuvailemaan pari eri kontenttia. Ja eikä siinä. Lähdetään reenaan. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Dayssa me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla,
kuntosalilla, jolla me kasvataan lihasmassaa, nostaa voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venyttelemme meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Days. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilmainen kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain euron päivässä. Euron päivässä. Jos sä et ole valmis laittamaan euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli koska sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan. Kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tää appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nää tekniikat, nää treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile, onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna, mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. Sitten on ekat kuvaukset tehty. Ja sitten on aloittaa vasta nyt varsinaisesti treenaamat. Mä oon tommonen treenikontentti kuvausjuttu. Mä oon tehnyt jalkojen nostoja tosi paljon roikkuen tangossa. Mä oon tehnyt painopakalla. Niitä mä pidän, koska ne on ollut mun tehokkaimmat jutut nimenomaan sen vatsalaisten ulottuvuuden tuomiseen. Mut sit se, mikä ottaa enemmän sen boksaukseen, on toi sigmaps-liike ja kiertoharjoittelut. Mikä se on se etu? Tiedätkö, mikä se liikkeen nimi on, kun sä otat sen? Painotet näitä. Jostain syystä mä ajattelin joku Russian twist. Tiedän kyllä mitä meinaat, mutta mikä vittu sen? En mä tiedä, musta yhtään liikkeen nimeä. En mä tiedä mitenkään liikkeen nimeä. Mutta sitä vastataan. Elikkä kuvataan tästä aluksi näitä liikkeitä, mitä mä suoritan. Ja sit tänään olisi ilmeisesti aika paljon jabia. Elikkä jabi liike. Elikkä ihan perusjuttuja, vaan yrittää saada lihasmuistiin oikeat liikeradat ja footworkia. Elikkä sitä ihan perusjuttua lähdetään niin kuin tässä nyrkkeilyssä tekemään, ja sitten päkiöillä pomppimista paljon. Eli tällaista on tiedossa, ja miten mä tänne myös teen, niin me kuvataan toisella kameralla se koko treeni, ja siinä on erät ja erätauot tavallaan, minkä mukaan mun pitäisi tehdä se treeni. Ja sitten mä pilkon ja edittaan sen treenin, ja mä lähetän sen mun valmentajalle, ja sitten se katsoo ne liikkeet ja asennot, ja huomauttaa ja korjaa sieltä sitten niin sanotusti ne virheet. Että jos on valmennus näin, niin aina on hyvä, tai jos sä ylipäätään itse treenaat, haluat kehittyä jossain, niin seuraa sitä sun omaa tekemistä. You know? Että jos sä vaan ajattelet, että kyllä mä tämän penkin osaan, no mun pitäisi huomaatkin, että hei, ei toi näytäkään niin hyvälle penkkaamiselle, mitä jos sä korjat sen asennon, et käännet kyynärpäätä virheasentoa sun muuta, sä oot huomaamaan, kun seuraat omaa treenaamista, tai ammattilainen, joka ymmärtää treenaamisesta enemmän, näkee sun treenaamista, niin sun saa korjata siellä. Eikä näitä samoja juttuja, mitä mä oon kehonrakennuksella käyttänyt, sitä, että mä seuraan ja analysoin sitä mun omaa treeniä. Se on tosi hyvä työkalu, ja tietysti sitä me lähdetään käyttämään myöskin tässä avuksena työkaluna. Eli aina kuvaan, tai yritän kuvata treenin, ja sit kun apukäsiä tässä nyt Elmo esimerkiksi kameramiehenä, niin se pystyy kellottamaan mulle noita eriä, ja ottaa sen kameran pois mun käytöstä, niin mun ei tarvitse sitten
stressata tai säätää sitä kameraa eri välissä. Mä voin keskittyä vaan treenamiseen, se kuvaaminen tapahtuu ulkopuolisesti. Eli se kamera ei myöskään saa häiritä sitä treenaamista. Monilla on vaikka kuntosalilla niitä tripodeja ja ne ihmiset vihaa sitä tripod-juttua, kun kaikilla on kuvaa itseänsä. Mä ymmärrän sen täysin hyvin. Mä en ole siihen kansakuntaan kuullut, joka moittii sitä, mutta jos se on vaan sellaista sometreenaamista, niin senkin mä hiffaan, että aikoinaan kun kuntosalilla mentiin, niin mentiin treenaamaan puhelimet, jätettiin pukkaria, se oli kovaa treenaamista ja nykyään sitten ihmiset kuvailee paljon ja keskittyy sen somettamiseen ja sen treenaamisen sijaan. Et mulla on yleensä, kun mä oon kuvannut itse vaikka treenejä ja näin, niin mulla on ollut puhelin aina lentokonetilassa. Et mulla toiselta puhelimelta tulee musiikit, sekin on lentokonetilassa. Ja toinen on sitten kuvauspuhelimena, se on lentokonetilassa. Mulla ei tule viestejä, mulla ei tule ärsykkeitä tai häiriöitä sen treenin aikana. Ja mulla on aina tripodissa valmiina, kamera-applikaatio valmiina. Et mä vaan siirrän se kameran siihen eteen liikkeen ja sitten taas siirrän kamera näin. Jos on treenikaveri, niin sitten treenikaveri on aina hoitanut sen kameraa ja se treenaaja vaan keskittyy siihen omaan sarjaan. Ja sitten kun oma sarja on suoritettu, niin sitten me ollaan vaihdettu puoli, että okei, sä oot äsken kuvaajana, niin nyt sä toimit treenaajana ja vice versa. Elikkä tää on mun miete noista tripod-jutuista. Monet kysyy multa useasti, että mitä mieltä sä oot, kun jengillä on aina niitä tripodeja. Ja mä ymmärrän sen myös sen, että sä viet myös tilaa. Eli jos on ahdas sali, paljon jengiä ja ruuhkainen tilanne, en mä silloin välttämättä ole silleen, no niin, odotan tästä tällainen iso platformi, älkää tulko mun kameran tielle, koska se häiritsee muita ihmisiä. Et sitten kun haluaa niitä treenejä kuvaa, niin koittaa sitten valita semmoisen ajankohdan, että pääsisi salille, ettei ole sitten muiden esteenä. Ja sitten toki myös voi käyttää ehkä mahdollisena hyötynä joissain applikaatioissa puhelimissa on se, että sä pystytään sitten kalasilmälinssin. Elikkä se kuva tosi laaja kuvaa läheltä, niin sun ei tarvitse ottaa sitä hirveä etämatkaa ja asettaa kameraa tonne ja olla tässä ja tavallaan luoda sellaista näkymätöntä siltaa, minkä läpi ihmiset ei halua mennä, koska hän on toinen kuvaa tuossa ja tälleen. Eli kalan silmälinssi voi jeesaa myös siihen, että se ehkä vähän hämää sitä kuvaa, mutta sä saat kuvattua niitä liikkeitä. Että jos sitten näe, miten sä suoritat ne liikkeet, niin se on vaikea myöskin parantaa niitä liikkeitä. Tai jos sä treenät jotain lihaksia vaikka salilla ja sit sun menee toiselle lihakselle. Aha, vitsi, tää pushdown ei tunnu ojentaessa, vaan se tuntuu riinassa. Tai pullover tuntuu nyt ojentaessa eikä latissimuksessa. Niin jos sä kuvaat ja katot, niin sitten selviit, hei, nyt mä tajun, miksi tuo pullover toiminut latsessa, koska mä pidin koukussa ja aktivoin ojentajaa tossa ja tai takaukapäässä tekee jotain tällaista liikettä. Että sieltä nopeasti näkee niitä, ahaa, ja mä olin treenannut 10 vuotta, ja mä olin ammattilainen, kehonhuollon ammattilainen, anatomin ammattilainen, mä olin 10 vuotta, ja kun mä aloin kuvaamaan mun treenejä, niin mun tekniikat meni niin kuin tosi nopeasti ylöspäin. Että 10 vuotta treeniä alla, tehnyt sitä PT-hommaa, ei ollut ammattilainen, ja silti mä huomasin, että hei, tässä on korjattavaa. Kaikilla parhaimmilla urheilijoillakin on valmentaja. Eli aina sä voit parantaa tekniikkaa tai aina sä voit huomata, hei nyt mä muistan tai esimerkiksi niistä videoista mä huomasin useasti, että ois tossa tullut vielä yksi. Tai sitten ylipäätään sekin on hyvä puoli, että jos sä kuvaat vaikka treenaamista, sä antaat sitä, että 10 kilolla tai 100 kilolla 10 toistoa tai liikettä, ja sä kuvasit sen liikkeen. Ja seuraavalla viikolla sitten taas 100 kilolla ja yrität saada enemmän toistoja, mutta ei tule samoin toistoja, tulee saman verran, tai jopa vaikka 11 vähemmän. Sä oot silleen, ai vitsi, nyt mä en kehittynyt, mun gainsi menee taakkepäin, nyt joku kusee. Mutta sitten jos sä katsoit videota, niin voi olla, että sillä toka kerralla, kun sä teit vähemmän toistoja samaan painoon, sä teit ne tehokkaammin, sä et käyttänyt muita lihaksia tuottamaan voimaa, eli sä teit sen kohdistetummin sille treenattavalle lihakselle, ja sen sarja saattoi kestää pidemmän. Esimerkiksi, sanotaan vaikka sulla on kyykky tai hakkikyykky, ja sä teet sen sillä, että sä et suorista sun jalkoja suoraksi, vaan sä pidät sen koko ajan tällä niin lihaksella näin. Eli silloin me puhutaan time under tension, kuinka pitkään tension alla ne lihakset on. Ja ekalla viikolla, kun sä teit 10 toistoa, niin se sarja kesti 45 sekuntia. Mutta tokalla viikolla, kun sä teit 19, niin se kestikin 60 sekuntia, niin se on jo kolmasosan pidempi sarja. Ja hei, se on kolmasosan pidemmän aikaa sen tension alla, eli sä teet hitaammin sen jarrutuksen ja pidit pidempää aikaa sitä rastetta siinä reisillä, niin onko siellä toistolla määrällisesti väliä, koska se työmäärä oli huomattavasti suurempi. Eli tulosta salilla me voidaan tehdä monella tapaa.
toistoja, saada enemmän lisätä kuormaa. Tekniikka voi olla turvallisempi, kohdistetumpi, tai time under tension voi olla korkeampi. Eli älkää aina vaan seuratko pelkkää kuormaa ja toistua. Se ei aina kerro kaikkea treenaamisessa sun kehityksessä muutenkaan. Mutta laitetaan vatsalasta ja käyntiin ja sitten mennään boksaamaan.
sitten loppupäivä itse asiassa meillä menikin Better by Dayn kanssa, eli sitä rakenneltiin tos kovasti ja sen kanssa menee tosi hyvin. Se on uusi pahtava oikea projekti ja ollaan tykätty miten se on lähtenyt toimimaan nyt tässä. Niin sen kanssa työskenneltiin tää loppupäivä, niin vähän unohtui kuvailut sen suhteen. Ja huomenna taas nyrkkeellä ja yli huomenna me mennään, ei kun kahden päivän päästä, kolmen päivän päästä. Me mennään katsomaan Brunon Verified Knuckle-ottelua, eli sieltä tulee sitten V-lukia. Mennään katsomaan paljon nyrkkeellä. Se on kyllä hurjaa, ne on pitu isoja tyyppejä siellä, huhuu. Meikälähän Sinttisin vierellä. Niin mennään katsomaan sellaista ja sitten siellä jos joku pippalotkin ilmeisesti sen jälkeen. Niin voi tulla hauskaa settiä. Pitää mennä varmaan kahdella autolla, kun meitä on niin iso määräkin jengiä täällä. Mutta siistiä viikonloppua on tiedossa. Sitten sunnuntaina meillä on sellainen kommuni-ilta. Sitten me tehdään vähän kaikkea yhteistä. Että vähän joogaillaan ja vähän kaikennäköisiä muita yhteishommia tehdään tässä. Pidetään hauskaa yhteis hengissä niin sanotusti. Mutta iltasatu pitäis keksiä. Niin heipä, mulla oikein on iltasatu muuta kuin että opetus, että olkaa parempia joka päivä. Jokainen päivä on meille lahja. Olen kiitollinen, että sä heräsit aamulla. Sulla on yksi päivä lisää. Käytä se hyvin, jotta seuraava päivä ja loppuelma menisi mahdollisesti paremmin. Better by day. Hyvää yötä kaikille.